No niin, Molskista sanoo Emil. Eli tässä on Tigru kakkonen. Pitäis aloitella Batman Arkham Cityä pelailemaan. Pelailin tossa viime syksynä Arkham Asylumin ja täytyy sanoa, että oli aika pirun hyvä peli. Vaikka en ole mikään todellakaan tietä sarjakuvista mitään, mutta sai kyllä vähän jopa innostumaan niistä siihen liittyvistä asioista. Piti sitten tietysti katella Batman Begins ja Dark Knight uudelleen. Mitkä oli jo ennen kuin pelasin Arkham Asylumin hyviä elokuvia, nyt on vielä ehkä vähän enemmän. Niin sanotusti, mutta joo, aloitellaan. No niin, tervepä terve varvon katsojat, se on Tigru kakkonen tässä ja joo, siinä näitte vähän ja kuulitte meikäläisen debyyttiä näihin hommiin niin sanotusti, eli tosiaan pelataan Batman Arkham City osa ykköstä, oli siinä pikkainen pätkä ja tosiaan idea oli vähän niinku se, että nyt on tasan vuosi näitä hommia tehty, videoita tehty ja ajattelin, että pieni muistutus itselle ja teille, että mistä lähettiin ja tosiaan vähän leveä hymy tuli kyllä meikäisen huutille, kun kattelin ja kuuntelin nyt näin vuoden myöhemmin, että vähän on ehkä kuitenkin parantunut tässäkin hommassa, mitä ehkä niin kuin aina välillä itse ehkä huomaa, mutta mut kyllä tässä vähän ehkä pientä parannusta on tapahtunut, joka on ihan kyllä ihan hyvä juttu. Mut joo, ei siis tosiaan vuosi tullut tässä täyteen, eli 31.1.2012 oli kun ton videon upin ja siinä nyt aika nopeasti on aika mennyt, hauskaa ollut ja ihan hyvin mennyt kaikin puolin, että alussa tietysti oli aika vaikea noita katsoja sun muita saada, että kyllä se yllättävän nopeasti mä kyllä siinä mielessä olin ihan onnekas, että aika nopeasti sain muutaman kohtuu aktiivisen, joka Batman-pelailua seurasi ja sehän itse asiassa vielä taitaa olla, muistaakseni kun mä katoin, niin itse asiassa nyt on pakko tsekata, niin taisi olla vielä kaikkien aikojen, kuulostaa eeppiseltä, kaikkien aikojen. Ei kun niin, aivan se ei oo enää. Joo. No toisiksi katso toi video niin näyttökertojen perusteella, niin toi ensimmäinen meikäisen video. Siellä on yksi Skyrim-modin video kyllä puskenut ohi, mutta mut se on niin noiden pelailuvideoiden suhteen ihan ylivoimaisena ykkösenä toi ensimmäinen video. Ja joo, tässä olisi, niin, mä olisin voinut tehdä jotain eeppistä pientä montakea tai muuta näistä mun tähän asti pelastu, mutta mä oon vähän laiska, niin en sitten jaksanut sellaista tehdä, mutta kyllä tässä on pelailut aika monta mennyt itse asiassa. Lasketaanpas nyt. 1, 2, 3, 4. No oikeastaan niin kuin 4 tollaista isoa vasta loppujen lopuksi saatu pelattua, eli Batman Arkham City, The Witcher 2, Bioshock 1 ja Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth. Ja joo, siellä toi noin pari pientä tuolla välissä Bastionista ja Yesterdaystä pelaus. Ne oli vähän, siinä oli kaikkea sellaista, että mä en oikein tiennyt, että onko mulla aikaa sitten tehdä pitempiä pelailuja siinä vaiheessa, niin tein noita lyhyempiä. Ja siinä toi tossa noin oikeastaan niin kun se taisi olla, olikohan se ton Witcher 2 aikana sain
tuon Frapsin sen päivityksen avulla pelittää kunnolla, että mullahan oli niin kuin siihen asti tota ongelmaa, että kun se Fraps niitä omia aikoja tota poikkasee, niin siinä menee sitten kaikki epäsynkkaan, kaikki äänet sun muut ja bla bla bla, se oli vähän siinä aikamoista tappelua sen kanssa, mutta onneksi tuli se Frapsin se päivitys, niin Witcher 2 aikana sitten saatiin hommat pelittämään, se oli meikäläisen, se harmitti aika paljon siinä vaiheessa, kun ei saanut niitä pelittämään, mutta sain sitten sen, niin siitä lähtien on ainakin se puoli ollut kunnossa. Se on vähän rasittavaa, jos tätä kommenttiraita tulee ihan niin kuin jotain ihan omia aikoja sieltä, niin. Ja joo, ja tosiaan tuossa loppukeväästä ja kesästä sain aika isoa vetoavulta yhdeltä joltain tyypiltä, en mä mikäköhän sen nimi on, joku Merkur, oliko se joku semmoinen, en ole ihan varma, joku outo tyyppi, en tiedä, ahistelee yksityisviestillä, kysyä jotain pienestä shoutoutista, en mä tiedä sen takia. Mä olin silleen, että whatever, miksei. Ja sitä kautta sitten aika paljon tullut meikäläiset tilaajia ja katselijoita. Veikkaan, että tälläkin hetkellä todennäköisesti 90% tai 80% tai sitä luokkaa on varmaan niin kuin samaa katselijakuntaa. Eli se on ollut sellainen niin kuin aika sellainen pieni apu ehkä näiden katselijoiden ja tilaajien haalimisessa. Eli jos nyt lähetetään se pieni vertailu, niin mähän on ihan niin kuin loistavasti tämä mennyt niiden suhteen. Eli tällä muuan Merkurillahan ei tässä vaiheessa ollut kuin jotain pikkasen reilut pari sataa, jos en ihan väärin muista. Ja mulla on kuitenkin nyt viimeisten tietojen mukaan 426. Eli että kyllä tämä niin kuin aika kivasti on senkin puolesta mennyt, vaikka niin, ei ne tilaajamäärät ja katselukerrat nyt niin tärkeitä sinällään ole. Sitten totta kai se tuo lisämotivaatio, jos sä tiedät, että sun videossa tykätään. Se on ihan selvä. Mutta siis se on, mitä mä oon aina sanonut, että jos se on se yksi, edessä yksi tyyppi, joka tykkää katsoa mun videoita ja näin päin pois, niin silloin näiden tekeminen on ihan niin kuin palkitsevaa ja sen arvoista niin sanotusti. Mutta tosiaan ihan hyvin mennyt. Mä oon aika sellainen, miten se nyt saisi tilasta nörtti, tai niin, no joo, kai se niinkin voi sanoa, että menkään tykkää kaikista käppyröistä sen muista, ja tilastot on ihan mielenkiintoisia, kuulostaa vähän ehkä oudolta, mutta näin se vaan on, ja täällä on ihan kivat nämä YouTuben nämä analytics-työkalut, ja näitä on aina kiva täältä selailla, niin kyllä se on aina mukava katsella, että miten tilaajat kasvanut ja näin päin pois, että siinä mielessä tykkään ihan noita tilaajia, katselukertoja kytätä, mutta ei se nyt niin kuin taas sitten toisaalta ole sitten kuitenkaan se juttu. Joo, ja sellainen sieltä pitää mainita, että nyt löytyy myös meikäläisen virallinen Twitter-tili. Sen tosiaan tuossa tein vielä yhden katselijan rohkaisusta. Mä olin ajatellut, kun noin, millä nimellä periaatteessa on tiedotteet tai kommentit, mitä tuolla voi kirjoittaa tuohon omalle tai oman niin kun, tai siis kanavalle NS, niin se on aika monelta taitaa jäädä väliin, jos on laittanut, että näkyy vaan niin kun, upat videot käyttäjältä, niin ne jää sitten väliin, joten se tuntuu vähän sitten turhalta tai siis huonolta tavalta informoida, niin musta tuntuu, että tuosta Twitteristä voisi tulla sellainen aika hyvä tiedon välityskanava, että sitä kautta voisi sitten niin kuin tiedotella ehkä parhaiten, eli mä toivon, että sinne nyt tulisi mahdollisimman paljon porukkaa. Mä luulin tai olin näin sanonut
ymmärtää, että ne menis sitten automaagisesti sinne Twitterin puolelle, mutta nyt kun mä kokeilin, niin se ei kyllä toiminut, että sinne vaan saisi niin kuin jotain noita upattuja videoita, mistä on tykännyt ja näin päin pois, eli periaatteessa samaa mitä YouTubessakin, niin ne näkyy sitten suoraan, mutta ei ne tiedotteet niin sanotusti, mikä oli vähän huono. Mutta toisaalta Twitter taas voisi toimia sellaisena niin kuin vähän tavallaan spontaanimpana, onko se sana, en tiedä, väylänä kommunikoida, että mä voisin sinne jotain, hauskaa, pelasin tänään Battlefield 3 ja tein sitä ja tätä ja jotain tällaista random niin kuin juttua, niin voisi myös niin kuin periaatteessa heittää, että se voisi ehkä olla tulevaisuudessa sellainen, mitä voisi kehittää. Että toivon, että kaikki tota, tai kaikki nyt sinne, kuunnelkaa suurta johtajaa, niin että mahdollisimman moni sinne menisi, niin sitten siinä olisi vähän niin kuin ideaakin sitä tavallaan kehittää. Facebookin, mä en oikein tiedä, se on vähän, niin mä en oikein tiedä, miten sen suhteen, kun on kaikki jotain just fanarttia sun muuta, jos tulee, niin nehän nyt menee ihan tietenkin sinne ennemmin, mutta mä sitten taas, niin, kyllä se tiedotuksen voi sinnekin kyllä heittää. Mutta jollain tavalla toi Twitter ehkä, mitä mä oon ihan niin kuin muutkin, tai nämä NS-suuret, jotkut suuret, tota, miksi mä potkin tätä nyt tää heilu, suuret tota, nimet, niin käyttää pitää Twitteriä kaikkein parhaimpana. Ja se, mä en ole itse siihen päässyt niin hirveästi sisälle, mutta se kyllä saattaa olla, että se voisi olla ehkä tähän kaikkein toimivin. Joten käykää ihmeessä tuota checkamasha. Pistän sen linkin tuonne kuvaukseen. Niin, joo, no niin, nythän se tuli. Voi herra jumala, onneksi ette nähneet, mitä tosiaan siihen tapahtui. Mut joo, et tosiaan, perhänä kun mä huomaan, että mä koko ajan huomaan jotain tosiaan tota tai niinku. Mut ei sillä vaan mitään, kun en nyt suunnittele etukäteen, niin jollain pitää täyttää tää tyhjä aika, että mä sillä niinku. Jees. Joo. Niin, pysytäänpä sitä asiassa. Eli mä tossa tosiaan tässä joku aika sitten tai pari päivää sitten kattelin omaa videota ja huomasin, että äänenlaatu ei ole mikissä kovin kummonen, mikä mua vähän harmitti. Ja itse asiassa mä otin tän ihan väärästä kohtaa. Eli aloitetaanpa siis alusta. Volkkivesti ääni. Niin, tosiaan, tota 300 supi spesiaalia, se oli se juttu, mistä mun piti puhua. Sinähän mä tosiaan esittelin maagisia laulun lahjojani, ja se sai tosiaan aika, itse asiassa taitaa olla kaikkein tykätyä meikäläisen videot, kiitokset vaan siitä, meikäläisen huutaminen kelpas. Niin, sen jälkeen tota tajusin, että mullahan tosiaan on ihan sellainen kohtuullinen mikki. Siis ihan niin kuin mikki. Ei mikki hiiri, vaan sellainen, mihin voi puhua. Voi herra jumala. Niin. Ei se nyt siis mikään ihmeellinen. Se on jostain alennuksesta joskus hommattu. Kai se olevinaan joku 100 € mikki, niin silloin sen saillaan 20 tai jotain. Että se on periaatteessa ihan sellainen ok. Mä sitten pääsin miettimään, että miksi mä en ole koskaan ajatellut, että mä käyttäisin sitä. Ja sitten mä vähän porukoilta rupesin ruinaamaan synttärilahjaksi standia, mikkiständiä ja sitten pop-filtteriä. Joo, no, kai sä voit nostaa sen esiin, tule sieltä. Tule tänne perhana, että on kaikkea tavaraa täällä tiellä. Mitenkään tän? Tässä on vähän vielä opettelemista, että miten mä tän nyt sitten kaiken kaikkiaan mä niin kuin tän perhan tähän sitten viritän, mutta siis tää on se juttu, niin sanotusti, eli come on. Siis mä nyt vähän tota mikkiä siis. Webbikamera, come on. No ei se nyt pysy siinä. Perhana. Nostetaan tätä nyt vähän ylemmäs. Noniin. Siis eli ihan niin kuin standi nousee. Kyllä, siinä se pysyy ja mikki siellä vilahtaa alanurkassa. Ja sitten pop-filtteri. Tämä pop-filtteri on yllättävän tärkeä, kun mä testasin tätä ilman tätä pop-filtteriä, niin siinä on kyllä aika se
pop soundi, mistä se tulee, se tämän laitteen nimikin, minkä se pitää estää, niin se on aika häiritsevä, että tämä on aika must tähän hommaan. Mutta mä testasin tätä jo vähän, ja tämä aika ihan hyvältä kuulosti. Kuulosti omaa korvaa, ihan siis selkeä parannus tuohon tämän romun, missä se on siinä. Ja siis tosiaan SteelSeries, Siberia V2, sehän nyt on vaan ikävä fakta, että headsetteihin ei saada käytännössä, tai siis ei missään melkein headsetissä ole laadukasta mikkiä, se on vaan valitettava tosiasia. Ja tässä nyt on ehkä vielä astetta kehnompi. Ei se niin huono loppujen lopuksi nyt ole, mutta siis kyllä siinä on aika sellaista pientä särinää, tai nyt särinää, mutta sellaista niin kuin ääneen rikkoutumista ja Ei se niin kuin kovin. Mä en ole hirveän hifi-ihminen sen suhteen, mutta kyllä siinä on selkeästi parantamisen varaa, ja tämä pitäisi olla pieni upgrade siihen suhteen. Sen suhteen, ja se kuitenkin on niin kuin aika tärkeä, tai itse asiassa melkein se tärkein osa meikäisen mielestä näissä videoissa, että niin kommentoijan ääni ja äänenlaatu on kohdalla, se kuitenkin niin kuin on se juttu näissä videoissa, ainakin meikäisen mielestä. Niin. Mutta joo, voitaisiin vetää pieni sellainen testi, että miltä tämä nyt kuulostaa, kun mä tähän puhun. Nostetaan nyt vähän, miten mä tämän nyt saisin silleen, että näette, että mä nyt oikeasti puhun tähän. Tässä on pientä säätämistä ottaen kanssa, miten mä tämän nyt saan järkevästi. Mut joo, no niin, kokeillaan. Kuunnelkaa tarkasti, että miltä tämä kuulostaa. Joo. Tervehdys vaan arvon pelikansa, se on Tykruka linjoilla. Joo. Mut joo, semmonen juttu. Se, että se pitäisi sitten seuraavissa, tai ei vielä ihan seuraavissa, mutta sitten ensi viikon videoiden jälkeen. Videota ehkä toivottavasti lisää tulee, niin pitäisi toivottavasti kuulua se parantunut meikäläisen äänen laatu. Mut joo, ja heitään sut hittoa siitä, mene pois. Tosiaan Steamista tullut lahja. Juho Temäniltä, eikös toi nelonen niin kuin aaksi taivu. Tikru 2, siinä olisi Dota 2 lahjaksi, kun ei näytä silloin tuota vielä olevan. Jatkahan videojen tekoa. Kaboom! Joo, eli siis Dota 2, näitähän on ilmeisesti, mä oon ymmärtänyt, aika paljon jaossa näitä. Steam on niitä pistänyt liikkeelle, mutta ei se mua haittaa, mulla ei tosiaan tätä vielä ollut, ja mä vähän itse asiassa kattelin pari videoa YouTubessa, ja periaatteessa ihan sellainen mielenkiintoinen, en tiedä, saattaa olla, että testaan sitä, vaikutti ihan sellaista mielenkiintoista, tosin mua nyt vähän pelottaa aloittaa mitä tällaista, joka saattaa viedä mun paljon aikaa, koska mä tesuailin The Elder Scrolls Online ja kovasti täällä Venäjä, että se olisi niin hyvä kuin mä toivon, ja veisi meikäläisen kaiken vapaa-ajan sitten, ja beta on tietysti tullut haettua, mä vähän vaan harmittaa, kun sitä mainostetaan joka paikassa. Joku vähän peleihin liittyvä sivusto, niin siellä on heti sign up for beta. Mä ajattelin, nyt tää on tällainen, meikäläinen sai vaan tästä tiedon, niin nyt mulla on hyvät mahikset. Mutta joo, vähän veikkaa, etten pääse, mutta totta kai sen piti kokeilla. Kokeilla ennen beta-testaa aina kyllä aikaisemmin koskaan ollut, että se olisi siinä mielessä ihan jännää. Siitä ei varmaan tosiaan mitään videoita tietenkään saisi tupeen tehdä, että eiköhän se ole aika sellaista niin kuin ne eivät varsinaisesti niin kuin secret, mutta ei hirveästi saa varmaan niin huudella ja mitään videoa siitä toinnäköisesti pistää, vaikka pääsisinkin. Niin ei siinä mielessä, mutta olisin tietysti vähän silleen kuiskalla puskan takaisin, että joo, tää on ihan paska. Mutta joo, ei siinä mitään. Vuoden verran videota takana. Kiitokset vaan kaikille katselijoille, tilaajille, että olette olleet tämän vuoden mukana. Eiköhän me tässä varmaan vuosi nyt ainakin pusketa vielä eteenpäin, kun vauhtiin päästy, niin mitäs tässä nyt ruveta himmailemaan, että siellä on pari pelailua menossa, Bioshock Infinity olisi tarkoitus aloittaa, mulla on jo toinenkin pelailu selville, minkä mä Mafian jälkeen aloitan, ja katsellaan, jos uutta konetta saisi tuossa kesällä hommattua, niin sitten päästäisiin niin oikein silmäkarkkiakin tarjoamaan, jos nyt YouTuben puolella on mahdollista, niin ainakin omaa silmää sitten. Mut joo, ei siinä muuta, kesti taas ihan käsittämättömän kauan. Mutta toivottavasti jaksoitte katsoa. Kiitokset vaan oikein paljon tästä vuodesta. Jatketaan eteenpäin. Se on meikäisen puolesta. Morjens!